That's the brownie. Wait. Wee. Wait. He's surprised. Wait. Nauretaanko sinulle? Voi voi. Lähkö pois? Hala. Tänne. Tänne. Siinä vesikin saat hävistä. Se on tuplaturkki, missä kuivuu niin nopeasti. Nyt tää tuu kylmä, vaikka toi meriviesi on kylmää. Ei, kun tää viettyy. Saaks tässä uida? Totta kai se tuossa laitinin, se isolaitun päässä. Okei.